Moikka! Mä ajattelin aloittaa tämmöisen TikTok-kanavan liittyen OCD:hen ja ahdistukseen. Ja mä nyt oon miettinyt, että miten mä oikein aloitan tämän videon, joten noilla sanoilla mä ajattelin tän nyt aloittaa. Ja mulla on ollut OCD, siis pakko-oireinen häiriö, yli 10 vuotta. Ja nyt 3 kuukautta sitten mä sain tietää oikeastaan, että miten tästä voi alkaa voimaan paremmin, niin kuin vasta 3 kuukautta sitten, ja mulla on ollut tää sairaus jo yli 10 vuotta. Ja mä ajattelin, että mä en täällä Suomen TikTokissa hirveästi nähnyt tästä aiheesta puhuttavan, niin mä ajattelin, että mä voisin aloittaa tämmöisen kanavan just ahdistuksen, pakko-oireisen häiriön ympärille. Ja mä oon ottanut itse niin hirveästi selvää asioista, mitkä on auttanut mua jo tässä ajassa voimaan todella paljon paremmin. Niin